Paikallispeli Nibakos, Tuholaimen urheilijat jännittävien vaiheiden jälkeen Nibakoksen voittoon maaleen 8-6. Mitäs Tomi Penttilä tuumaat kokonaisuutena tästä kamppailusta? Ainakin ensimmäinen erä, kun sitä katsotaan, niin aika tahmea alku. Oli tahmea alku, että omaan piikkiin täytyy ottaa, että lähdettiin ehkä vähän väärällä taktiikalla. Ja totta kai se ei sinne niin kuin pelaajien kenkiin voi mennä, että kyllä sielläkin tapahtui paljon semmoista mitä ei olisi pitänyt. Että ei oltu valmiita kuitenkaan, vaikka hyvä valmistautuminen oltiin tehty, mutta joskus se on tahmeita se aloitus. Vaikutti vähän siltä, että välillä se ensimmäinen erä oli semmoista vähän niin kuin passiivista seisoskelua. Joo, sen just omaan piikkiin, että liian passiivisella taktiikalla lähdettiin. Että toisesta erästä alettiin aktivoitumaan ja nostettiin vähän karvausta, niin päästiin paremmin paikoille ja se sitten kantoi hedelmää. Mutta olihan teillä ensimmäisen erään kuitenkin ihan riittävästi paikkoja tehdä niitä maaleja, mutta kaverin maalivahti oli aika liekeissä, varsinkin avauserässä. No oli kyllä hyviä torjuntoja tuli vastustajan maalivahdilta, että vähän väärin paikkoihin vedeltiin, että painotettiin sitäkin tuossa vähän erätauolla ja löydettiin ne paikat, mistä se ukkoa. No kuitenkin toisen erän alkuun niin vierasjoukkue 0-3 johtoon. Mitä siinä päässä liikkui valmentajalla silloin, kun kaveri sen erätauon ripityksen jälkeen kuitenkin niin teki sen kolmannen maalin? No ei, tässähän tämä vaan luottaa omaan porukkaan. Että kyllä mä tuossa tiedän just tasan tarkkaan, mihin nämä ukot pystyy ja tällä porukalla voidaan tulla kaukaa takaakin vielä ohi. Että kyllä me se uskottiin koko ajan sen tekemiseen. Ekassa erässä ehkä oli vähän sitä, että osalla pelaajista vähän usko siihen omaan tekemiseen oli niin kuin vähissä. Että epäonnistumisia tuli aika lailla solkenaan tietyille ja nollattiin tosiaan aika lailla erätauolla ja lähdettiin pelaamaan uutta peliä. Kertooko se vähän semmoista huonosta itseluottamuksesta siinä jossain vaiheessa peliä, kun tuntui, että aina vetopaikassa melkein siirrettiin kaverille, eli kun se peli ei lähtenyt käyntiin oikein, niin sitten vähän ehkä pelättiin sitä vastuunottoa? Kyllä se vaan, kun niitä epäonnistumisia tulee peräkkäin, niin siinä alkaa itseluottamus vähän hiipua. Että se näkee sitten niillä kaverilla, jotka saa upotettua palloa pussiin, niin se menee vähän heikommastakin paikasta, että se itseluottamus on kuitenkin semmoinen avainasia. Niin Tuomas Palovaara tänään 3 maalia, se on aika kova suoritus. Se on kova suoritus, että tuli uutena kaverina tuohon ykköseen vasempaan laitaan ja 3 maalia, niin mies on paikkansa lunastanut. No vieläkö sitä mitään liikkui päässä siinä vaiheessa, kun sen toisen erän loppuun, kun oltiin menty jo 5-3 johtoon, niin siinä ihan erän lopussa niin aika huonosti pelattiin se vastustaja hyökkäyspää vapari. No se on painokelvotonta tekstiä, mitä siinä vaiheessa liikkui päässä. Että se oli tosiaan luokatot, siinä vähän 2 kaveria sekoili siinä paikoissa ja sitten ei kumpikaan ollut sillä paikalla, missä olisi pitänyt olla. Ja se oli kyllä niin helpon näköinen, että näitä ei kyllä parane päästä jatkossa. Mutta kuitenkin paikallispeli ja 2 maalin voitto, vaikka esitys ei välttämättä ollut ihan mitä valmentaja toivoi, niin silti 2 pistettä tuli. No 2 pistettä tuli, että se on melkein niin kuin 4 pistettä. Tämän sarjataulukon huomioiden ja tosiaan paikallispeli ja nyt ollaan 2 lampi kukistettu ja 3 aiotaan sitten ottaa vielä siellä ylemmässä loppusarjassa, jos Toholampi siellä mukana on. Me ollaan ainakin siellä tosissaan en mä sillä hirveän pettynyt muutenkaan peliä, että se eka erä oli huono, mutta toinen erä oli mun mielestä tosi hyvä, että päästiin siihen omaan pallolliseen peliin paljon paremmin käsiksi ja olen tyytyväinen siihen. Vähän lopussa taas meinattiin pistää jännäksi, että pari erittäin semmoista ajattelematonta jäähyä, että oltiin ehkä vähän liian innokkaita. Mutta kuitenkin jos miettii, että yleisö varmaan saa rahoille vastinetta, tämmöinen vaihderikas ja vaihteleva värikäs peli. No ihan varmasti, että kyllä tänne kannattaa pelejä tulla katsomaan, että kyllä täällä aina sattuu ja tapahtuu ja yleensä ihan positiivisessa mielessä.